Alla. Mä olisin niin tosi iloinen, kun mä kuuntelen teidän puhetta. Ja sitten niin kun, oliko se arkin? Joo, mä jo vasta, Sä vasta. jo vastasit. No niin, katso. Joo. Minä en muistanut, että meni pää vähän sekaisin. Mites Rani? Rantaloma vai kaupunkiloma? Minusta rantaloma on erittäin hyviä, koska voin viettää aikaa perheen kanssa. Lapset voivat leikkiä paljon, koska siellä on hyvä ympäristö. Voin grillata ja suoman ystävien ja perheen kanssa. Ympäristö on rauhallinen ja me voimme hauskaa paljon. Ja Pitää hauskaa. Voimme pitää hauskaa. Se on hauskaa, fraasi have fun. Pitää hauskaa. pitää hauskaa paljon. Kiitos. Kyllä. Kiitos, tosi hyvä. No sitten, oliko se manju? Manju? Äh, Joo. Minä tykkään rantalomaa, koska rantalomasta. joo, rantalomaa, koska se on rentouttavaa ja uimaan perheen kanssa ja kesällä nauttia aurinkosta ja ilman on rauhallinen. Minä haluaisin matkustaa maata pitkin. Ähm, Minä usein matkustin pyörällä, koska se on ympäristöystävällinen. Kun minä menen toinen kaupunki tai maailma, menen autolla, se on helppo. Äh, ja Anteeksi, menet toiseen maahan tai kaupunkiin autolla. joo, Kyllä, menen toiseen maahan autolla ja junalla. kyllä, Joo, näkee enemmän paikkoja ja matkan uusin rennompa. kyllä. Ja oma tahtiin, on pace. Joo, Ja se sanotaan. Manju, olen samaa mieltä. Minä tykkään matkustaa maata pitkin. Muista, joo, Manju, jos sinä pyöräilet kaupungissa, niin se ei ole maata pitkin matkustamista. Kun puhumme, että matkustan maata pitkin, se on pitkä matka. pitkä matka, joo. Joo. Jos matkustat pyörällä maata pitkin, niin sitten sinä pyöräilet vaikka satamaan, otat pyörän mukaan laivaan ja sitten pyöräilet Joo, toisessa paikassa. Mutta muuten tosi hyvä. kiitos, Se kannattaa muistaa. kiitos. Hyvä, tosi hyvä. Otako vielä yksi? Mitäs Jan Wang? Kumpi on parempi, matkustaa lentokoneella vai maata pitkin? Minusta, minusta matkustaa maata pitkin on parempi, koska se on hidas ja minä voin nautia ja nautia mm, tarpeeksi. Ö, Minä voin katsoa paljon pakoita. Ja Anteeksi, sanotko uudestaan, voin katsoa paljon paljon paikoita. paikkoja. Paikoita. Places. Paik- Hyvä, joo. Kiitos. Tosi hyvä. Hei, onko ok, jos menemme seuraavaan tehtävään, koska meillä on niin vähän aikaa? Te puhutte niin hyvin ja paljon. You speak so well and so much. Is it okay for everybody if we go forward? Joo, Kyllä, se on. Joo, mennään vaan.
Ja siellä on tehtävä, että kerro millainen on hyvä perheloma. Ja tämä on tehtävä, joka on aina ensimmäinen tehtävä ykitestissä. Sinulla on 1 minuutti aikaa miettiä, mitä sinä sanot. Ja sinulla on vihko, voit kirjoittaa listan sanoja. Ja puhuminen alkaa vasta, kun kuulet, aloita puhuminen nyt. Ja sinulla on 1,5 minuuttia aikaa puhua. Yritä puhua koko ajan. Ja kertominen on tehtävä, jossa on hyvä, että puhut paljon, but also... Minä jakan timer, siis kun kaikki. Mä ajattelin sitä, että puhuuko kaikki. Okei, sinä voit päätä. Mä mietin, että vois puhua parin kanssa tämän tehtävän, mä kysyn muutamalta. Koska nyt on ihmiset puhuvat niin paljon, mä kysyn sitten eri ihmisiltä vähän. Mutta is it okay, jos mietitte sitä puhetta yhdessä parin kanssa breakout-huoneessa. Ja aikaa mä annan nytten, no 5 minuuttia, onko 5 minuuttia hyvä? On mun mielestä hyvä. Joo. Minä jakan breakout-huone. Joo. Ehkä Ja nyt muista perheloma, family holiday. sama huone kaikki. Ja sama joukkue. Kyllä. Heippa. Ryhmässäni kolme ihmistä, sitten yksi ihminen ei suorittaa. Okei. Mutta puhuitteko te 2 kuitenkin Joo. siellä? No voi harmi. Joo, No, ehkä ensi kerralla voimme jakaa, eli 2 per huone, koska 5 minuuttia jo oli tosi vähän. joo, se on tosi vähän. Mutta hei, teillä on aikaa ykitestistä vielä vähemmän. Nyt mä kysyn seuraavaksi Anita, oletko siellä? Joo, moi. Mikä on kysymys? No, voitko kertoa meille, millainen on hyvä perheloma? Minulle vai kaveri? Okei. Minulle. Minä haluan kuulla. Okay. Onko ok? Sinun ei tarvitse puhua 1,5 minuuttia. Ei. Mä halusin kysyä about me vai about my kaveri? About you. Okei, joo. Joo, kerro se. Kyllä, se on hyvä perheloma, jos minun mies ja minä menemme ulkomaalle. Me tykkäämme matkustaa moni erilainen kaupunki. Ja se on hyvä, jos on pitkä, koska voimme olla erilainen paikka. Ja opin kulttuuri, vain jos rento. Mihin te matkustatte, jos te matkustatte? Millainen paikka on hyvä? Esimerkiksi Espanja. Espanjalla on hyvä, tosi kauneita ranta. Kauniita rantoja. Kauniita rantoja. Kyllä. Ja myös tosi vanha kaupunki. Se on hyvä paikka. Hyvä. Ja sitten kun on kertominen, niin sit voi kertoa niin kuin vaikka, että mitä normaalisti tekee siellä ja tällaisia asioita. Muista, että kertominen ei ole mielipide. Siinä voi olla vähän mielipidettä, mutta voi kertoa myös.
Se on niin kuin explaining. Joo, That's matter. Hyvä, Anita. Kiitos kiitos. paljon. Ja sitten, kukas muu oli, joka ei vielä? Miten Selin? Haluatko kertoa, millainen on hyvä perheloma Joo. sinun mielestä? Mun mielestä hyvä perheloma on kesämökissä koko perhe. Ja hyvä perheloma on sellainen, jossa kaikki viihtyvät ja voi olla retki, katsoa yhdessä elokuvaa ja pelata pelejä. Joo, se on hyvä loma mun mielestä. Kyllä. Ja nyt minulle meni ohi, mikä oli se ensimmäinen sana. Hyvä perheloma on. Sellainen, jossa kaikki viihtyvät. Se on Kyllä. hauska, joo. Joo. Okei, se on totta. Ja sit perheloma voi olla sinun ja sinun miehen kanssa tai vaimon kanssa, tai jos on lapsiperhe, niin lasten kanssa. Et siinä on monia asioita. Tämä on semmoinen tyypillinen tehtävä, ja tämä on minun oma idea. Tämä ei ole ollut ykitestissä vielä, Joo. mutta tämän tyyppisiä ne on. Haluaako vielä joku puhua vai mennäänkö eteenpäin? Koska meillä on vielä reagointi ja mielipide. No mennään eteenpäin. Ja nyt no niin. Ja nyt täällä on 5 reagointitehtävää. Ja nyt annan teille 2 minuuttia aikaa lukea kysymykset. 2 minutes time to read all the questions. Ja mieti, mitä vastaat kysymykseen 1. No niin, herätyskello olisi. Okei, nyt me teemme sillä tavalla, että yksi ihminen puhuu aina yksi tehtävä, että kaikki eivät puhu kaikkea. Mutta tässä on reagointitilanne 1. Olet unohtanut tärkeän tavaran hotellin uima-altaalle. Keksi mitä, eli mikä se tavara on ja milloin. Kysy tavaraa asiakaspalvelusta. Ja nyt ensimmäinen puhuja on An. Moi, tämä on An. Minä asun teidän hotelliin. Aamulla minä unohtaa puhelin uima-atalle. Voisitko auttaa tarkistamaan ja soittaa mielelläni, kun minä näytän sen. Eli soittaa miehellesi. Ja mielellesi. Miehelleni. Eli Joo, mieleni. miehelleni. Hyvä. Kun Ja, näyttää sen. joo. Ja tässä on idea, että voit sanoa, että unohdin eilen puhelimen hotellin uima-altaalle ja eilen aamulla. Ja Ja, hyvä, se oli hyvä puhe. Siinä voi esimerkiksi
voi keksiä omasta päästä, että minä etsin sitä paljon, en tiedä missä se nyt on. Ja onko puhelin tullut teille? Onko puhelin löytynyt? Tällaisia asioita voi kysyä. Se on noin 20 sekuntia aikaa. Mutta tärkeintä on se, että keksii, mikä se tavara on, osaa kertoa sen ja osaa kysyä Mm. sitä tavaraa. Joo. Sitten se on oikein. Joo. Hyvä. No sitten tutustu tilanteeseen 2. Ja nyt on 30 sekuntia aikaa. Minä. Sinun ei tarvitse enää. Mä otan Arkin seuraavaksi. Kysynä yksi kerrallaan. Ei tule liikaa stressiä. Te voitte treenata näitä kotona. Joo. Hei, koska Ei, Arkin. Otetaan Arkin. Nyt tai sen jälkeen. Tehtävä 2. Joo. Ja ystäväsi lähtee 2 yöksi Tallinnaan. Hänellä on vain pieni laukku. Neuvo ystävääsi, mitä hänen täytyy pakata mukaan. Sinun ei tarvitse paljon tavaran mukaan. Vain vaihtovaatteet, hygienituotteet ja ala unohtaa puhelimen laturi. Se on tarpeeksi. Ja henkkarit, henkilöllisyystodistus. Siis hyvä Arkin, siinä oli tosi hyviä sanoja. Kiitos Arkin. Meillä oli Suomessa se televisio-ohjelma kuin Passi ja hammasharja. Kun lähdet ulkomaille, tarvitset vain passin ja hammasharjan ja ehkä luottokortin. Mutta joo, kiitos Arkin. Sitten seuraavana mulla on listalla Anita. Joo. Tilanne 3. Hotellihuoneesi on siivottu huonosti. Soita hotellin vastaanotto virkailijalle ja valita asiasta. Okei. Moi, olen Anita. Huomasin, että huoneesi on likainen. Huoneessa on likainen. Voisitko, voisitko tulla ja siivota? Kyllä. Nyt oli tosi nopea. Mitä Anita voisi miettiä, jos huone on huonosti siivottu? Meillä kaikki, we all have that kind of experience, that the cleaning hasn't Joo. been so well. Sä voit sanoa, mikä on se, give yksi esimerkki, kun kerrot siitä. Esimerkiksi usein on kylpyhuoneessa. Niin sanot, kylpyhuone on likainen Joo. ja haisee. Ja haisee. Tosi huono. Joo, pahalta. Joo. Joo, eli kylpyhuone haisee ja on likainen. On likainen, joo. Hyvä. Aina on hyvä olla pari esimerkkiä. Okei. Joo, se on se idea. Mutta hyvä, nyt tämä on se on niin nopeasti, että on vaikea miettiä. Mutta sitten otetaan seuraavaksi, olisiko Roni? Joo, kiitos. 4. Ystäväsi pyytää sinua mukaan telttailemaan. Et voi lähteä, keksi syy ja kieltäydy kutsusta kohteliaasti. Okei. Kiitos paljon
kutsusta. Valitettavasti minä en voi lähettää, koska minun perheeni tulee huomenna. Haluan, haluan viettää aikaa heidän kanssa. Eikä ensi kerralla toivon, toivon mennä sinun kanssa. Joo, toivottavasti ensi kerralla voidaan mennä. Näin. Joo, se oli hyvä. Kiitos. Kaikki meni oikein. Onko kuka tietää, mitä telttailla on? Camping. Joo. Mutta sitten voi sanoa, että en halua lähteä, koska minulla on selkä kipeä ja olen väsynyt. Olen pahoillani. No joo, mutta se oli parempi sanoa näin, että perheen kanssa on ohjelmaa. No sitten vielä, otetaanko vaikka Jan Wang? Tämä on onnibussitilanne 5. Istut onnibussissa ja edessäsi istuva mies katsoo elokuvaa kovalla äänellä. Haluaisit nukkua. Mitä sanot miehelle? Minä sanon, hei, anteeksi, voisitko laittaa ääntä vähän pienemmälle, haluaisin nukkua. Hmm. Sitten voi sanoa, että häiritsee minua. Tässä on 30 sekuntia, se on aika pitkä aika. Sinun ei tarvitse puhua 30 sekuntia välttämättä. Se riittää, että anteeksi. Voisitko laittaa hiljemmalle? Ja niin edelleen. Hei, kysynkö vielä Manju sinulta, kun sinä et ole puhunut vielä vähän aikaan? Joo. Mä laitan sulle, olet unohtanut tärkeän tavaran hotellin uima-altaalle, eli kysymys 1. Yksi. Hei, anteeksi. Minä olen iltapäivällä noin kello 12 uima-atalla ja huomasin nyt, että unohtin sinne aurinkolasin. Ne ovat muistat. Kerro minua, kiitos. Hyvä, Manju. Ja oli liian vähän aikaa. I put too little time. It should be Joo. 30 seconds situation actually. Okei. Hyvä. Ja mä luulen, että toi 4 voisi olla 20 sekuntia. Mutta se oli hyvä. Kiitos teille. Kiitos. Puhutte tosi hyvin. Ja nyt kun meillä on vähän aikaa, niin vielä viimeinen on se mielipidetehtävä. Ja normaalisti on 2 vaihtoehtoa, mutta nyt ihmiset tarvitsevat lisää vapaa-aikaa. Ja nyt puhu 5 minuuttia parin kanssa breakout-huoneessa. Manju, hetkinen. Joo. Yes. Okei. Tässä Manju voi keskustella meidän kanssa, koska hän on yksin muuten. Manju, kyllä. All right. Haluatko aloittaa minua? Joo, siis voit vaan voidaan miettiä yhdessä, että Joo. joo, oletko sitä, onko ihmisillä tarpeeksi vapaa-aikaa sun mielestä? Do people have enough spare time or free time? Mun mielestäni ihmiset todella tarvitsevat vapaa-aikaa, koska se on nyt elämä on tosi nopeasti ja kiireistä.
Kiireistä. kiireestä. Ja kaikki on stressiä, koska se on aamulla menevät työkaulu ja harrastukset. Se on erilaisia stressiä elämässä. Minusta tuntuu, että ihmiselle ei ole tarpeeksi vapaa-aikaa. Ja Siellä mitä hyötyä olisi? What would be the benefit? Hyöty on benefit. Mitä hyötyä olisi, jos ihmisillä olisi enemmän vapaa-aikaa? se on työsi on hän oli perhe juhlissa aikaa ja harrastuksen aikaa. Ja kun ihmiset olivat vapaa-aikaa, hän matkustan paljon. Kyllä. Joo. Ja katso elokuvat ja rentouttava aikaa Kyllä. kotona tai matkalla. Muistatko, do you remember, Manju, mikä on meidän pään sisällä? What's inside our head? Um, What's the name of brains? you mean brain? Joo. Joo. Aivot. I remember. Aivot. Aivot, joo. Aivot tarvitsevat vapaa-aikaa. Joo, kyllä. Joo. Kaikki tarvitsee vapaa-aikaa. Siis aivot tarvitsevat, brains need spare time, Joo, niin kuin kyllä. nykyaikana. Joo. Se on se, me puhumme aivoterveys, brain health. Joo. Aivoterveys. Joo. Se on hyvä sana muistaa. Kiitos. Aivot. Ei Aivot. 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 Moikka. Moi. Hello, hello. Nyt meillä ei ole aikaa keskustella tätä, mutta oliko hyvä tehtävä kuitenkin? Joo, oli hyvä tehtävä. Joo, kiitos. Kiitos.